Onko se damage? Oh. Toivottavasti sitä ei one-shottaa. Tässä Plätällä uusi teltti. Thank you. Lämpsä! No niin, Fade hoitaa, vittu pullaan meet saatan. Lampsa vittu kumpasta ihan huonolla. Rapsa hyper. Hengitä vittu! Hengitä saatana! Ai vittu. Ei oo rauskaa juttua, nyt mitä hetkeä. Oi. Eikä Teni huutaa mun nimen. Sitten mä huutan paljon. Siinä oli Bizarri mun yläpuolella. Tää tehdään joku kompilaatio tästä meidän masterista vittu, jossa on noin hauskat jutut. Ai vittu. Valitettavasti niitä on vaan noin 2 tällä YouTube Let's Play. Destiny 2. Warlords Ruin. Dungeon. Master. Vittu miten hyvä Let's Play tästä tulis. Vaan. Siis tää tulee legit kuulostaan perseilyltä, mutta trust me, mä uskon, että fighting line is the way to go. Mä koitan. Mitä järkeä tässä? Your fists bear corruption. Vittu sun mutsillas on persereikä. Vittu! Big burn. Jag sköt av Jägarmästare. Jägermeister! Ja, det la hiho. No niin, katsotaan pysynkö mä elossa pidempään kuin 2 sekuntia. Kun bossi ampuu vaan minua, vittu. Okei, no mut jos sä et vaikka kuole, niin kaikki on hyvin. Niin, no piti tappaa samaan aikaan overloadi. Niin, Mitä sä et kuole? No totta, hei kiitti vihjeestä. Joo, Tänään koko ajan. Mitä hommaa? Overload! Tänään oli koko ajan molemmat ammutaan. No niin, hyvä. Ja mä stikkasin siihen permana Viteroon. Mä kuolen, kun mä en nähnyt ballsia, kun ei tehnyt mustaa aluetta. Ymmärrän. Legit, tossa ei ole mustaa, on vain valkeaa. Ei se kauppakeskus. Ui vittu, big man sit. Te ammuitte sillä. En mä niitä ampunut. Mä ampunut niitä loppuun ainakaan. Ei vittu, meikä ottaa täällä kohta ällää vittu. Ota sä toi. Ja mä otan tän. Ja kaikki on hyvin. Paitsi et bossi on olemassa. Se ei oo hyvä juttu. Vengeful Hex transfer, koska fuck you. No mistä mä sen sain? Mäkin vihdoinkin nähtää. Ei vittu, se on Vittu! Ade! Et sä voit tietää mulle. No näitä on 2 tässä. Ai vittu, Ei mä vittu. yritin 2 kertaa menettää, niin. Okei, vittu nähdään. Älä vittu tipu! Okei. Onks sulla se corruption? Vittu! Imagine, että tässä olisi joku tommonen vittu